mätälitsivät. Odotapas! Näin vähällä et nyt pääse. Auta minua! Sekin ryökäli! Etkä jätä ihmistä suohon hukkumaan! Enhän minä sinulle pahaa tarkoittanut! Autakaa! Miksi mie sinua auttaisin? Ilkeähän se on ollut. Ja pelkkä paha meillä kaiken tuottanut. Auta toki! Mitä sä annat? Autsia pahoitekoja! Pyydät ja anteeksi pahoitekojaisi! Älä kanna vihaa! Anna kaikki anteeksi! Onhan henkelin menossa! Annat sinäkin heinin meidän liihukaan! Vaikka 2 häkillistä annan! Lakkaan! Henkeli pelasti. Mie sinut kotiin. Me lämmitetään siellä sauna. Siellä mie hieron sinun selkääsi terveeksi. Mä menen sinun kotiin.